Näin. Moi, mä oon Sami Helenius ja tässä on Virve Mäkelä. Ja me ollaan tultu tänne syyskuisena torstaina Balanssistudiolle tänne Helsingin kaapelitehtaalle Pro-Am-treeneihin. Tarkoitus meillä olisi osallistua 29.10. Helsingissä järjestettäviin Pro-Am-kisoihin ja meidän luokka olisi untuvikko-luokka. Ja ainakin näillä näkymin osallistutaan hitaaseen valssiin, mutta todennäköisesti myös cha-cha-chaan. Näin tehdään. Ja mun tanssitausta on sellainen, että mä oon ihastunut ja hullaantunut noin 3 vuotta sitten. Aloitin seuratanssi-puolella. Ja nyt sitten viime keväänä sain mahdollisuuden tanssia Samin kanssa. Tanssittiin pari kertaa. Ja nyt sitten mä oon ennen hullaantunut tähän kilpatanssiin. Joo, ja me ollaan harjoiteltu nyt useampia tansseja, mutta nyt ehkä sitten keskitytään ennen kisoihin näihin hitaaseen valssiin ja cha-chaaseen, mutta harjoitusmäärät on aika vähäiset ollut vielä, eli me ollaan harjoiteltu ehkä kokonaismääränä noin 10 kertaa, 10 yksityistuntia, mutta tarkoitus ehkä sitten ennen kisaa vähän lisätä sitä ehkä 2-3 kertaa viikossa, että saadaan vähän rutiinia enemmän. Näin. Ja tää on tosi hauskaa. Mä toivon, että kaikki tulee mukaan. Tervetuloa!